Metsähiisi. Oli kerran metsähiisi, jota oli biisi samanmoista. Toista tämä viisi kertaa tulee esiin hiisi vailla vertaa. Koko riitti parahiksi, hiisi viitosiksi, viitosiksi, siksi. Hiittä kutsui kansa, joka hiiden näki vuorellansa. Kun se oli yksinäinen, se kuin jättiläinen vuoren täytti, näytti siltä niin kuin vuori olisi ollut pelkkä hiiden kuori. Äkkiä se hokkus pokkus muuttui filiokkus viitoseksi. Miksi oli siinä, että se joi metsän mustaa taikavettä? Silloin viisi hiittä loikki suuren metsän poikki, pienen pienen pienenä ne huusi. Pois nyt alta, meitä tulee kuusi. Kattila ja perunat. Oi, olen aivan höyrypäinen, ihan kiuhun ja siisen kuin sähikäinen, sanoi kattila ja nosti hattua. Ihan kiuhun ja kiisen ja puisen, piisen, syljen, siisen, säisen, käisen ja kiukusta rähisen, sanoi kattila ja nosti hattua. Voi tätä oppua, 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 uusivat perunat, voi tätä oppua, ei tule loppua, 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 polkata täytyy, polkkaa, polkata, polkkaa. Kiireistä aikaa tulta on kengissä, laukata täytyy, laukkaa, laukata, laukkaa. Ei ole tolkkua millään, ei ole tolkun tolkkua, kolkata täytyy, kolkkaa, kolkata, kolkkaa, hyvä, jos pysymme hengissä, hengissä, hengissä. Voi tätä oppua, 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 ei tule loppua.